Moikka! Mä oon Koppelamme Ilkka, Uskalla innosta -tiimin perustaja, valmentaja ja NLP-kouluttaja. Tällä videolla mä haluan kertoa yhdestä semmoista asiasta, mikä on mun mielestä sekä parisuhteessa, että myöskin voisi sanoa ihmissuhteessa, mutta myöskin elämässä semmoinen inspiraatio ja inspiroija, millä tavallaan mikä tahansa suhde tai elämä menee voimakkaasti eteenpäin. No, voimakkaasti eteenpäin, mutta myöskin joka auttaa niin kuin kehittämään sitä ja myöskin inspiroimaan joka päivä. Tämä on osa semmoista videosarjaa, missä mä oon kertonut kahdesta tärkeästä asiasta, mitkä kuuluu mun mielestä jokaisessa suhteessa siihen, että miten muodostuu hyvä suhde. Ja nämä kaksi asiaa on tunneyhteys ja kommunikointi, ja niitä pystyy kehittämään 6 asian välityksellä. Mä oon käynyt nämä kaikki läpi parilla edellisellä videolla, jotka sä voit katsoa tästä videosta löytyvistä linkeistä. Mutta tällä videolla tosiaan yksi semmoinen inspiroija juttu, ja se on toisesta oppiminen. Tai elämässä se olisi elämästä oppiminen. Mutta nyt kun tässä parisuhdekontekstissa, niin mä puhun siitä, että haluu oppia siitä toisesta mahdollisimman paljon. Joka päivä niin kun herätä tavallaan siihen, että hei, mitä mä voisin oppia tänään tästä mun kumppanista? Mitä mä voisin oppia tänään tästä mun rakkaasta ihmisestä? Mä voit oppia vaikka mitä, mutta oppia hänen toimintatavoistaan, siitä miten hän puhuu, hänen kehostaan, hänen mielestään, hänen ystävistään, hänen sukulaisistaan, siitä miten hän toimii. Ja mä uskon, että niin kauan kun sä haluat oppia toisesta ihmisestä, niin kauan myöskin sä jaksat olla inspiroitunut, innostunut siitä ihmisestä. Mä oon tavallaan ekaksi oivaltanut elämässä sen, että niin kauan kun sä oot innoissasi elämässä ja tavallaan se innostus elämään liittyy siihen, että miten kauan sä jaksat oppia erilaisia asioita elämästä ja elämässä. Ja heti kun se loppuu se oppiminen, heti kun kiinnostuu halu oppia lisää, niin tavallaan sen jälkeen käy pff. Että jos seurataan niin kuin todella vanhoja ihmisiä, mikä nyt olisikaan sitten vanha, mutta voi olla tosi nuoriakin, joilta tavallaan loppuu se halu, ja nyt nuorella voisi tarkoittaa vaikka 60-vuotiaista, jolla ei halua oppia mitään lisää. Ja samaan aikaan, kun ei halua enää mitään oppia, niin sen jälkeen tavallaan kiinnostus elämäänkin pois. Katoaa se innostus. Mutta taas otetaan pieniä lapsia, niin minkä takia ne jaksaa olla jatkuvasti innostuneita? Minkä takia ne jaksaa hyppiä, pomppia ja nauttia elämästä joka päivä? Ja mä uskon se, että se syy on se, tai yksi niistä syistä on se, että riittää jotain opittavaa. On semmoinen hirveä iso halu oppia jatkuvasti lisää. Ja tavallaan mä seurasin tätä niin kuin elämästä tapahtuvan tämmöisen niin kuin yleisenä ilmiönä, että ne ihmiset, jotka joilla on halu oppia asioita, on sitten itsestä tai muista ihmisistä tai elämästä tai tavoitteista tai mistä tahansa, niin niillä on ollut sitä innostusta. Ja tavallaan jos se innostus on kadonnut suhteesta, niin mitä jos se liittyy siihen, että on kadonnut innostus ja halu oppia siitä toisesta ihmisestä? Halu oppia siitä, että miten se suhde voisi toimia paremmin. Tai miten voisi oikeasti tehdä asioita jollakin tavalla paremmin siinä. Tai miten mä voisin olla parempi sille toiselle ihmiselle. Ja mä uskon, että sä voit olla parempi, kun sä tiedät siitä toisesta ihmisestä enemmän. Eli lähtee tutkimaan sitä, että ensinnäkin, että mitä sä voit oppia. Mutta sitä ennen, haluat sä oppia? Jos sä mietit sitä toista ihmistä, sun kumppani, haluat sä oppia hänestä lisää? Haluat sä oppia lisää asioita hänestä? Jos me myöskin paketetaan siihen suhteen alkuun, silloin kun te aloititte sun suhteen, niin eikö vaan, silloin halusi tietää kaiken. Ketä ystäviä sulla on ja mistä sä oot kotoisin ja mitä sä oot tehnyt elämässäsi ja minkälaisia harrastuksia sulla on ollut. Ja lista on ollut 1 000 000 pituinen. Ihan älyttömästi asioita, mitä haluaa tietää siitä toisesta ihmisestä. Eli toisin sanoen on ollut se halu oppia niitä asioita, mitä se toinen ihminen edustaa, mikä sen on tärkeää. Ja edellisellä videolla mä kävin näitä läpi, että tavallaan näitä lähdetään selvittämään. Mutta jos ei sitä halua lähteä käymään sitä läpi, niin jossakin vaiheessa suhde ei todennäköisesti mene eteenpäin. Sen takia oikeastaan se tärkein noidenkin taustalla on se, että sulla on halu oppia siitä toisesta ihmisestä. Halu selvittää, kuka se toinen ihminen on.
halu selvittää, mitä se toinen ihminen edustaa. Mitä hän edustaa tänä päivänä, ei se mitä hän edusti, kun te tapasitte, koska se voi olla jotain ihan eri muuta, eri juttu tänä päivänä. Tavallaan moni suhde oikeasti mun mielestä kaatuu siihen, että oletetaan, että se toinen ihminen on se sama, joka se oli sen suhteen alussa. Tänä päivänä mä kohtaan hirveästi valmentajana ihmisiä, jotka on tekemässä elämänmuutosta. Mullakin on monia tämmöisiä elämänmuutokseen liittyviä valmennuksia, joissa mä tapaan nimenomaan sellaisia ihmisiä, jotka haluaa muutosta elämään. Ja jos ei se kumppani jollakin tavalla pysy siinä muutoksessa mukana, niin se yleensä tuo jotain ongelmaa. Niistä tarvitsee kommunikoida, ja se kommunikointi oli se toinen tärkeä tekijä suhteessa. Mä en näe siis, että on ongelma, että jompikumpi haluaa tehdä muutosta. Ongelma on, jos ei sitä kommunikoida. Ongelma on, jos ei luoda ymmärrystä siihen tilanteeseen, niiden asioiden välille, että se on ok. Ja mun mielestä jokaisella kuuluisi suhteessa ja perheessä olla oikeus tehdä niitä asioita, mitä jokainen haluaa tehdä. Mun malli tavallaan perheestä on se, että siinä on monta ympyrää, jotka osittain menee päällekkäin, mutta jokaisella on kuitenkin se oma ympyrä. Ja sillä omalla ympyrällä mä tarkoitan semmoista omaa aluetta, jossa omalla alueella voisi tehdä ihan mitä vaan, mutta omalla alueella tarkoitan sitä, että siinä alueeseen tavallaan se on se oma elämä. Ja jokaisella kuuluisi olla oma elämä. Semmoinen elämä, mitä pääsee toteuttaa. Se ei tarkoita sitä, että jokainen pomppii ihan omilla menoillaan vaan ja koskaan nähdä, vaan se, että jokainen pääsee toteuttaa sitä omaa elämää jollakin tavalla. Ja jos ei niistä kommunikoida, jos ei niistä keskustella keskenään, sen perheen kesken, niin tietysti siinä on heti ongelmia. Minkä takia esimerkiksi joku tykkää vaikka kiertää ympäri maailmaa ja eikä koskaan kotona, niin on se vähän ongelma. Mutta jos siitä on puhuttu, niin jollakin saattaa olla esimerkiksi unelma kiertää ympäri maapallo ja kumppani on sellainen ihminen, joka ei halua kiertää ympäri maapallo. En mä näe tuommoistakaan ongelmana niin kun suhteelle, että se aiheuttaa esimerkiksi eroa, vaan ongelma on ennemminkin sen, että jos ei sitä puhuta, koska sillä toisellakin on varmasti unelmia. Se, joka haluaa jäädä esimerkiksi kotiin, niin hänellä on omia unelmia ja on tärkeää, että hän pääsee toteuttamaan niitä. Ja kun ne asiat käydään yhdessä läpi ja kumpikin pääsee toteuttamaan niitä omia unelmia niin, ja päästään sitten jakamaan niitä myöskin niitä kokemuksia, niin siitä muodostuu aivan valtava hyviä kokemuksia sen suhteeseen. Koska suhteessakin ne asiat, mitä me loppujen lopuksi muistetaan, on ne, mitkä oikeasti on ollut niitä tavallaan tunnepiikkejä, kaikista voimakkaimpia tunnekokemuksia, semmoisia hyviä kokemuksia yhdessä. Ja tietysti sitä kautta myöskin se unelmien yhdessä toteuttaminen on tärkeää. Meni tähän unelmiin aika voimakkaasti, että se on se tärkeä juttu, mutta tavallaan mistä tähän tultiin oli se, että oppia niistä toisen unelmista, oppia niistä niin kuin oikeasti kaikesta siinä toisessa ihmisessä. Jos ei sulla halua oppia siitä toisesta ihmisestä, niin jossakin vaiheessa voi olla, että sulla ei ole suhdettakaan. Ja siihen mulla olisi ehdotus sulle. Se, että joka päivä, jos sä lähtisit tämmöisellä kysymyksellä, mä olen sitäkin käsitellyt monta kertaa, että mitä kysymyksiä sä esität itsellesi elämässä, niin se tavallaan vie sua elämässä eteenpäin. Mitä kysymyksiä sä esität suhteessa, niin se vie sitä suhdetta eteenpäin. Näitä mä itse asiassa käsittelin myöskin nettiseminaarissa, joka oli tässä aikaisemmin. Mä kerron siitä ensimmäisellä videolla ja sekin on äänitteenä, joten sä voit kuunnella se, jos sä haluat. Mutta semmoinen kysymys, mitä sä voisit esittää joka päivä itsellesi, on se, että mitä mä voisin oppia tänään siitä mun kumppanista. Mitä se voisi olla? Ja sitten sen päivän ajan oikeasti, jos sä oot kysynyt aamulla sitä, että mä voisin oppia, niin jossakin vaiheessa päivää sä ehkä huomaat ihan automaattisesti sen, että hei, toi on jotain uutta, tota mä en tiennyt aikaisemmin. Nyt mä oon oppinut jotain. Ja illalla, tai missä vaiheessa tahansa päivää, se voi olla vaikka hetikin, niin kertoo sille toiselle ihmiselle, että mä oon oppinut susta tällaisen jutun. Ja mitä enemmän te opitte toisistanne, sitä enemmän se myöskin luo teidän välille sitä yhteyttä ja vie sitä suhdetta eteenpäin. Mä toivon, että tästä ajatuksesta ja näistä asioista tällä videolla oli sulle hyötyä ja jotain, mitä sä voit viedä sun omaan suhteeseen ja viedä sitä omaa suhdetta eteenpäin. Jos et sä vielä tutustunut tähän elämäsi parisuhde videovalmennukseen, niin oot tervetullut tutustumaan tuossa alla olevalla linkillä. Ja oot tervetullut siihen valmennukseen myöskin, jos tuntuu siltä, että sun suhde on siinä tilanteessa, että sä haluaisit viedä sitä eteenpäin, haluaisit sitä kehittää tai haluaisit sitä yhdessä
kehittää sitä eteenpäin. Tai tosiaan ihan sama, oletteko siinä tilanteessa, että teille menee vähän niin kuin huonosti, että oikeasti että nyt tarvitsisi tehdä jotain, tai että teille menee hyvin, mutta haluaisitte, että teille menisi vielä paremmin. Kummassakin tapauksessa olette tervetulleita mukaan siihen. Se on useamman kuukauden valmennusmatka, missä mä oon henkilökohtaisesti itse mukana viikoittain videolla. Ja myöskin sillä tavalla mukana, että voitte kysyä sen valmennuksen aikana ihan koska tahansa, mitä tahansa, ja mä vastaan teille parhaani mukaan. Eli on sillä tavalla teidän yhteydessä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Mä toivon, että tästä oli hyötyä tosiaan sun elämään tai teidän suhteeseen. Ja toivottavasti nähdään jollain tulevilla videoilla tai tulevassa videovalmennuksessa. Ihan niin tai näin. Joka tapauksessa, jos tämä herätti sulla ajatuksia tai haluat sanoa jotain, kommentoida jotain tai tykkäsit tästä videoista, niin jätä ilman muuta kommentteja mulle. Muuten rakastakaa, naurakaa ja nauttikaa toisistanne. Näkemisiin. Moi moi!